Tervetuloa tänne Tonttukylään taas kerran ja hyvä katsoja siellä ruudun toisella puolella. Nyt olisi sitten jo 14 luukku. Oletko kenties jo avannut sen 14 luukun? Tonttu avasi äsken ja sai taas suun makeaksi. Tonttu oikein iloinen. Tonttu on sen takia iloinen, että eilen Tontun työtä oli sitä, että sai laittaa lahjapaketteja paketoira. Tonttu on siitä niin iloinen, että joku sitten avaa se ja sitten yllättyy. Ja näin, sen takia Tonttu on sitten iloinen. Ja on sitä pikkuhen lumienkeleitäkin tehty ja entä tehdä ruudun toisella puolella? Ootte jo tehnyt paljon lumienkeleitä. Ja kaikkea muuta, mitä nyt kuuluu sitten tehdä ennen kuin jouluaatto tulee ja näin. Tonttu, oikein iloinen. Oikein iloinen. Ollaanko siellä iloisia siellä ruudun toisella puolella? Ja oletko jo paljon toivonut lahjoja? Ja mitä lahjoja? Mahtaako se toive sitten toteutua, mitä toivoa lahjaksi ja näin? No sen näkee sitten jouluaattona ja näin. Mutta nyt Tontun pitää taas tästä lähteä hiukan tekemään Tontun töitä ja määrää sitten taas huomenna uuden luukun parissa. Ja muista avata se 14 luukku ja näin. Moi moi!